Morjesta vaan teille kaikille vanksilla koti Ruutas on Immot Koertella näin ja sitten täällä on kunniavieraana täällä sitten Mr. Masterdokki. Puhun hyvin hitaasti, anteeksi jos haittasi. Okei. Pelataan Goldenita. En muista sanoa näin niin sitä, mutta kumminkin. Että sitten pelataan vaan. Vetisrekordia, en mä halua sitä enää, mä haluan tätä. Juuri tämä. Ihan veto. Meidän pitää pelaa. Oota, mikä on hyvä paikka? Mä otan tuon. Ykkösen. Tietenkin ensimmäinen muteli. Mut kumminkin mä haluan tuolla. Nyt kuoli. No niin, heti Artsivassa tuli. No niin. Joo. Heti liivas. Kuka liivaa jo heti, kun päästään tähän näin niinku tälleen hienosti? Ei kun te vaan etsitte nyt uuden houston. No okei. Ja taas mä oon tällainen yksinään silleen jungle heti näin niinku ihanasti. Jungle tuli heti. Jungle. No jungle. Is it jungle? Ei hitto. Mulla on vaan yksi mitä sanaa Arnold Schwarzenegger. On ilkeä. Se on Arnold. Arnold Schwarzenegger. Joku kiva, eli kumminkin. Mä en tiedä sitä Artsivassa osin sitten. Kukaan ei halunnut valita, kun Okei, sitten. Tän pelin luo. Ei mitä. Yes. Ei pysty. Yes, hyvä Immo. Oot paras. Joku ampui mut. No niin, tietenkin. Joku ampui mut. Kuka nyt ei ampuisi? Kuka nyt ei ampuisi 8-luokan luosaria? Hyi. Immo, älä panikoi. Miksi mä en ammu? Minä panikoin, Dokki. Leva, anteeksi. Minä failasin. I fail you, my master. Joku ampuu mua takapäin, joku ampuu mua edestäpäin. Takapäin silleen, että kukkuu. Jee, mä saan kolikko tää. Kolikko tähti. Sä hävisin se. Koska on paras. Ei sinko. Miksi mä en osaa sanoa mulle? Hyi. Ei. No.
Mamma. Oh my god. Vittu. Kumminkin sellaista. Immot vetää, jes. Miten menee? Pommi räjähti. Huonosti menee mullakin. Monta tappoa. Paino miinus. Noin 6. 6 tappoa. Siitä tuli 7 tappo. Hyvä immo. Mä vaan kämpään vaan täällä vaan hienosti. Hyvä immo. Hyvä immo. Granaatilla heti meni. Hei, pystyykö täällä mennä? Pystyykö tästä heti? Ei himputti. Apua. Vähän mä oon hyvä. Kumminkin. Immot paljon tuli. Ei sinko. Immo. No sori, mä kuolen koko ajan. Ei himputti. Heti tulee granaatti jostain takapäin. Onks täällä ketään? Ei. Taasko? Anna mä tapan sut. Mä haluan sitä tapata. Se meni tosta. 5/5 tolle. Sitten tosta. Nyt on kyllä pommiparma suoritus. Hyvä immo. Hyvä. Immo. Oot paras. Apua. Apua. Kissa syö apua. Eikä. Kumminkin. Apua. No niin, taas meni. Joku pitää ampua näitä ihmisiä. Ei hitto. Mä en tiedä. Mä en muista mistä vieritää. Immot koiraa. Immot koiraa. Immot koiraa. Immot koiraa. Immot koiraa. Kumminkin menee. Immot koiraa. No, Olisiko sulla jotain ilmoitusasiaa? Mr. Masterdokki. Onko sulla jotain ilmoitusasiaa? Ei nyt mitään sellaista hauskaanpitoa niinku. Eikö ole ilmoitusasiaa? Ei, no mä tiedän kuka nyt 9. tilaaja, muista mä en sano yhtään paljon mitään, koska mä en halua kertoa siitä yhtään mitään, koska hän pyysi, että minä en kerro kuka hän on niin edespäin. Et mä oon hyvin kiltti teille, että mä en kerro sitä. No niin, Game Lost. Melkein niinku. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tulin 6. Sitten Strike 1.